nyt siis, ja meillä on tänään kisapäivä, ja totta, meillä on tosi hyvät fiilikset. Joo, ihan sikahyvät fiilikset. Meillä on tämmöset letit, jotka tulee ponnarille, ja meillä on meidän uudet scrunchiet, jotka me saatiin vähän aika sitten. Ja sit meillä on glitteriä, se ei oikein näy, mutta se on ihan sikahienoa. Se on punaista glitteriä. Niin. Ja kiitos Titalle meidän glittereistä. Niin, kiitos. Ja Titan äiti varsin. Okei, eli me ollaan nyt tultu syömästä ja ollaan nyt selänkään. Moi, Bogi! Tää on paras taivuus nyt. Huomenna tääkin on jo legenda. Ei tarvitse lähteä. Nyt aina mennä. Nyt me aletaan lämpäämään. Moi, näkökulma. Oh my god. Ollaan puhtaampi kuin kiillon puhdistusaine. Kohta kiilto myy. Miten meidän lämpöt on mennyt? Hyvin. Täykkyy. Okei, mitkä on teidän omat fiilikset? Hyvät. Ajattelkaa, että te ette tiedä, mitä me osataan, mutta me näytetään teille. Me myydään se Snickersi. Ja hit! Ensimmäiselle sijalle Jacker Spirit Athletes Seitsemän sija DCT Lickers. Ihmisiä ilmaan ja tälleen. Mikä fiilis, Nora? Hyvä. Hyvä. Joo, täällä meidän jojoja ja valkkuja ja täällä tehdään heittoja ja kaikkea upeeta. Ja siis nyt me ollaan lähdössä kukkariin ja sen kautta bussiin ja sit viletetään koko loppumatka.